Terve, Raimo. Terve. Olet taas lähdössä reissun päälle. Kyllähän toki. Tällä kertaa ajattelin tutustua tuohon vuoristoiseen Kiinan ja Intian välimaastoon, eli Nepaliin. Vai että Nepaliin? Kuulostaa jänttävän vaaralliselta. No tuolla matkalla, niin kuin elämässä yleensäkin, mulla on selusta turvattu, joten älös huoli. Milloin meinaat lähteä reissuun? Matkan ajankohtaa en ole vielä päättänyt. Toivottavasti sattuu hyvät kelit sinne. Löytikö hyviä kirjoja? Kyllä näistä jotain hyötyä tulee olemaan. Ole hyvä. Hyvät reissut sitten vaan, jos ei ennen lähtöä sitä tavata. Kiitos, kiitos ja työn iloa sulle, Raimo. Moi. Hei. Anteeksi, missä mä taisin olla hernekeittoa? Tuolla takana oikealla. No, kiitoksia vain. Olkaa hyvä vain.
Onko Lidholm puhelimessa? No moi. Meillä on se tapaaminen Keinonen Iensen kanssa ylihuomenna. Missä se tarkalleen ottaen onkaan? Aivan. Ja sinä huolit sitten prototyypin, projektorin ja läppärin paikalle. Onko selvä? Loistavaa. Ja hei, tee vielä ravintolavaraus alkamaan heti tilaisuuden jälkeen, jos vaikka haluamme mennä syömään. Kiitos. No niin, nähdään sitten. Hei.